Tere, se on Raatukainen tässä ja nyt me jatkamme haloa pienen tavon jälkeen. Saman tien pienet pahoittelut siitä, että edellisen osan ja tämän osan välissä tapahtui asioita X ja Y. Edellisessä osassa pyörittiin jossain täällä. Sitten mä nauhoitin osaan ja vein ottaa tämän yhden objektiivin ja tulin tänne. Ja huomasin sitten tallennuksen jälkeen, että se osa pätki ihan jumalattoman paljon, todennäköisesti johtuen siitä, miksi pätkii myös yksi meikäläisen Ready or Not-videon lopusta, koska kovalevyltä alkoi loppumaan tilaa. No, nyt vaihdettiin kovalevyä, millä tallennetaan, plus otettiin muutenkin vähän lisää tilaa koneelle, ja toivotaan, että se kyseinen pätkiminen halon kanssa ei johtunut tästä kyseisestä kohdasta, mihin ollaan menossa. Tästä alkaa hyvää mähinä nimittäin kohta. Eli pieni pätkä tosta nyt jäi puuttumaan. Mutta sanotaan näin, että onneksi tämä kohta toivottavasti saadaan nauhalle, koska se edellinen paikka, missä oli tämmönen samanlainen tötseni, ei ollut sen kummempi, mutta täällä on nimittäin meininkiä. Ja kiitos myös sinulle, jos olet katsonut osittain tai jopa kenties kokonaan tämän läpipelun tähän pisteeseen asti. On ollut viihdyttävä peli. Toki ymmärrän, että tämä ei noin niinku tarinanveto siinä. Mä sanoisin, että niinku meikänkin lempigenre on kuitenkin semmoinen tarinanvetoinen ja ehkä jopa kolmannen persoonan peli, joskaan se perspektiivi nyt ei vaikuta asiaan, mutta sanotaan näin, että viime vuosina varsinkin pleikkarille Last of Usit ja Unchartedit ja God of Warit ja muut, niin tuppaa olemaan kolmannen persoonan tarinanvetoisia yksin pelejä. Ja tämä erittäin monimutkaisen oloinen selitys tästä yritti hakea sitä, että toki sellainen peli on ehdottomasti varmasti myös niin kuin YouTube-läpipeluuna se herkullisin noin niin kuin sivusta seurattava. Ja sitten taas tämmönen pyssyttely, jossa tarina mukana toki on, mutta se varsinkin tommosia superlaatuisiin peleihin, mitä just tuossa mainitsin, niin niihin verrattuna aika sivusta seuraajahan tarina tällaisessa peleissä on. Koitetaan tehdä tästä nyt sellaista viihettä, mitä tästä nyt saa tehty. Ammutaan huonosti ja sekoillaan ja tosiaan tuolla on pari hunteria tuolla vasemmalla, jos ei vielä ole noista vihreistä panoksista käynyt ilmi. Täällä on näköjään autopoika. Mitäs muuta täällä? Älkää ampuko mun autoa, please. Tää on samalla paniikissa tuonne meikä OBS:n tallennusohjelman puolelle, että kuinka monta skipattua freimiä siellä näkyy, mutta ei näe tällä hetkellä yhtään. Se todennäköisesti johtuu oikeasti siitä, että mulla oli kovalevyllä kuitenkin monta kymmentä gigaa vielä tilaa. Mutta toki nämä, varsinkin nämä Halo-videot, ne on ihan järkyttävän isoja. Jos se puolen tunnin pökäälle saattaa olla vähän tapahtumista, videon tapahtumista riippuen. Todella monta kymmentä gigaa. Onks mulla enää hengissä niitä kaifareita, ketä täällä oli alun perin? Jos nimittäin tyypit hyvää, jos olisitte hengissä, koska voisitte tulla tänne vähän kunneroitu. Se tuntuu, että he eivät ole enää läsnä. Älä pysähdy siihen! Sä tulit oikein siihen niinku apaille, tolleen. Joo, ei sillä autolla mitään olisi tehtykään. Olikohan muuten niin, että kun viimeksi kerkisin tätä kohtaa hetken jauhaa, kuolin todella nolo. Tyhjensin koko mestan. Mä poin molemmat hunterit. Sit kuolin johonkin viimeiseen eliteen, mikä tuolla pyöri. Joka oli myös varmaan 1 HP. Harmittaa, että en saanut sitä videoa. Aha, tässä onkin jänteet meidän taiffareista. Muistetaan, että meidän haulikko jäi siihen. Muistetaan, että meidän sinko jäi. Oho. Ui, se osui suoraan selkään.
Eikö kuollut siihen? Tuo valkoinen hunteri just. Joku sieltä kuoli. Mutta kuka? Hyvä. One down. Mikäs mulla oli toi? Oi, vähän huonosti heitetty. No, kyllä tästä jotain pitää. Missä se toinen hunteri on? Mä nyt sanoin, että me on se tapettu jossain niinku puolihuolimattomasti hunkilta. Au, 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 just näin. Tuohon mä kuolin silloin viimeksikin. Jäin vähän liian pitkäksi aikaa tuohon pööpöilemään. Onpas muuten vähän panoksia tässä. Needleri voisi olla itse ihan hyvä ainakin. Varsinkin jos tuolla osuu sinut. Nyt! Ne on fiksuja, kun ne juoksee pois heti, kun ne näkee tämän suojan. Sinko ja Needleri. Mihin hittoon se on mennyt se yksi? Tossa oli pitä snipe. Hitto, kun olisi ollut vähän enemmän. Ja joku toinen ase. Sinne meni vähän singonpanos hukkaan. Suojat lähti kyllä. Ai viitu idiootti, miksi mä tein noin? Noniin. E-pohjaa, missä se sniperi on. Tossa. Miksi ammut ohi? Mikä ase sulla on? Pelottava valkoinen. Eli the dude. Miten mä voin ampua ohi? Tai siis todellakin voi ampua ohi. Itse ihme, että mä osuin noinkin hyvin. Anna se vaikka se sinun aseesta. Teitä ei kyllä saa. Elä ammu. Oi. Tämä on todella persistä tämä kohta. Yksi kerrallaan pitäisi paukutella, ne vaan poistuu. Yksi ampuu jollain fucking sniperilla. Nyt! Elää lataa just silloin! Homo. Ei tulisi se valkoinen tohon nyt kikkailemaan. Ihanaa. You and me, motherfucker. Ai se on vielä tolleen piilossa. Just näin. Oh fucker, se tulee päälle. Fuck me, että mäkä pelkää tuota. Yksi vie jo niinku tolleen melkein puolet, se ampuu kolme kertaa. Terve. Se on mun seläs. Siitä loppupanokset, huomasitteko? Ehhe. Olisiko se klassinen sitten? Sanoisin, että se olisi ollut ihan lupaava-aloinen yritys. Mulla ei oo panoksia, kun se...
Oh, fucker. Montako kertaa sinä pystyt sillä ampumaan? Vaihda se ase. On kyllä ihana tyyppi. Noin. Mä missään vaiheessa huomannut, että siltä hävisi edes suoja. All clear. Kymppi mins. Aika muista se koulu. Helppo lähteä aina näin. Ei oo ensimmäinen kerta, kun mä oon aloittanut osaan silleen, että... Joku tämmönen hässäkkä on. Ensimmäinen tehtävä. Pitäisikö ottaa vaan... Vanhat kun... Nyt se mysteeri, mikä tästä jäi. Missä motherfuckerissa on se toinen hunte? Hän, joka haluaja on pelannut, kenties tätä läpipeluuta kattonut, niin tietää, että hunterit ei kuule itestä. Häviäisi nyt ruumi. Sehän yksi tapettiin tuohon. Tää on niinku jäänteinen siitä vai? No, onneksi tää menee tallenteelle, jospa se sieltä selviää. We did it. We actually did it. Not that I thought we wouldn't. It's just... It's nothing. Älä oo tollanen. Usko itteesi. And then we cannot hear anything again. We wanna hear this. Last one. No, no, no. This is a trap. She's trying to find out what I am. Trying to use me to break the deadlock, start the spires. My routines plus the monitors. Not good. Then we stop. Stalemate. For now. She's close. Eventually she'll find a way. Then we have no choice. I've got you. Red flag. Nothing happened. Sorry. Maybe I'm going crazy. Or just paranoid. Did you say something back there? It was nothing. Okay. Well, we've got what we need. Something is about to go down. Light the way. Let's head back to the spire. We should be able to bypass the security now. Back to the beginning, Snake. Just oli Game Informerilla juttu tuosta Crapple-sotista, kuinka game-changing-mekaniikka se, ja siis kätketti se oikeasti on, ja se on aivan totta. Ihan todella vaikea. Voisi kuvitella pelaavansa vielä Haloo ilman tuota. Jotain puuttus todella voimakkaasti. Onneksi meillä oli tää auto täällä. Tämä oli aikamoinen kiertotie, mitä tänne on tultu, koska meillä ei lentoverkkiä ole. Tuolla olisi yksi bossi. Siihen lentokoneet vaadittaisi. Tuollakin olisi joku bossi. Tuonne pitäisi mennä takaisin. Pitäisiköhän kuitenkin ottaa ihan kuule ajansäästön kannalta tommon. Olisiko mitä? Kerran niin. Chief's got point. 400 metriä. Varmaan kävele. Gun goose. Somebody order a gun goose? I hope so, because I'm almost there with one. Excellent. Voitais ehkä vaihtaa, että saitkin vaikka paddle rifleä. Craft we need to contend with. They're dropping occupation units by the hundreds.
The banners didn't just come for us. They came for everything. No komea näköinen py... Ai, täällä on taas bileet. Okei, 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 okei. Okei, okei, hei. Hei, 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 hei. Mikä juttu? Viimeksi kun täällä kävi, niin oli oikein hiljaista. Toki ollaan vähän... Pikkusen on taas aiheutettu hämminkiä vihulaisen päädyssä, niin ymmärtän, ymmärrän toki. Oh, sniper. He gots to go. Alright. Erittäin hyvää värkkiä on tämä. Kuhan et vaan pysy paikallaan kovin pitkään. Uusi sniper. Missä? Tuolla vai? Tärkeä avata tuo portti, kun voit ajat tuosta yli. Oh shit, jotain tulee päälle. Kaks unteria nykä! Hello! Ne ei oikeesti halua, että me mennään tonne niin. Really fucking seems like it. Ja sanon nyt, että ne ei spawn, että me ei voida mitenkään hujestaa ja ampua niitä täältä. Nyt tulee laatikon takaa. Hello! Vähän tyhjennetään tästä. Kaikki nää helpot. Mistä se ampuu? Tuolla takana jossa. Ihanasti kyllä napsu. Oho! One by one, sieltä kun oli joku johonkin ketjureaktion päätteeksi. Sä ammut haulikolla siitä. Voisi olla tietysti voi sniperityyppi tuossa. No niin, sieltä ne tulee. Onko mennä tänne piiloon? Tarkkaan, että piileskely ei ole se vaihtoehto. Okei. Okay. The days of standing still are over. Jätkä. If I was you, I'd move. Right about now. Nyt mä en muista käyttää sitä rikoisessa. Poro, mitä jätkä? Okei. Aha, selkäshot. Ihanaa, kuinka monta kertaa pääs ampumaan selkä ensimmäistä kertaa tässä läpikolussa. Hello. Oho, aika hyvä oli tuo toinen no. Mistä sinä tiesit, että minä olen sillä puolella? Kuoliko joku? Oliko tuo kuolonkoriin? Hei kai. Omia kuolee left and right. Au. Sattui yllättävän vähän. Olisiko täällä tankkia täällä piilossa? Ei, mutta täällä on jotain tommosia. Noin, kun tapoin itteni heittämällä sen tohon ovenkarmiin. Aika hienosti. Aika hienosti oli kyllä tuohon. Ei muuta kuin alusta. Näin. Se homma tehdään. Saisiko vähän edes pehmitettyä? Sais siis muutaman kerran ammuttua tällä. Entäs edes tälleen ees taas? Saisiko ne sit? Oho.
Kai sinä on jäänyt sinne sen mönkien luo. Oh shit. Mitähän niin hienoa tuolla autotallissa oli, mihin mä äsken yritin mennä. Kyllä pitää noin hirveä lössi. Oi, kun ois saanut tukiin siihen selkään! Katoa! He dead. He fucking dead, man. Ihan. Violence. Speed. And momentum. Suoraan päälle. Hello! Tuolle sitten tänne näiden pikkumulukkeen sekaan, koska siellä on eliite. What? Ja tuolla on hunteri. What? What? Miten sä voit ampua tommosella? Huh, että tuli pikkusen hätää pois. Kaveri ampuu jollain tämmöisellä konariversiolla sitten näköjään tuosta viestä. Onko mä vaan pehmittää sun tänne? Pikku osuisi siihen leukaperiin. Saattais tehdäkin jotain. Älä jää siihen jumiin nyt, please. Jotenkin aggressiivisemman oloinen, kun se sun kaifariin lähti. En toki voi syyttää sinua siitä asiasta. En siitä, että sun kaifariin lähti. Toki olisit voinut puolustaa häntä paremmin, mutta... olihan sulla kuitenkin Masterchefi vastassa. Hitto, kun heitin hyvin. Todellista. Mä heitin just itteni granaatilla. En osannut siitä masentua sen enempää, koska oli vahva oletus, että tää peli taas heittää mulle puttopossu helpotuksia. Jatketaan tästä. Yksi on jäljellä. Pystyt sä ampua suoraan ylös? Kyllä, pystyn. Pystynkö mä ampumaan sua tästä myös yli? Hirveä numero piti tuostakin tehdä. Hiipeää jonnekin korkealle ja musta normikonarilla selkää heti. Selvä. Toki en tiedä kuinka paljon se checkpointissa oli jo valmiiksi lämää tullut. Itse mun piti viimeistellä sut täällä. Mikä siellä? Sillä oli tommonen värkki. Okei. Moving on. Where is the bridge? Tonne pitäisi päästä. Aivan! No tämän takia täällä varmaan on innokasta jengiä. Oli semmonen suunnitelma. Obviously that is not going to work. Oho. Ja mitäs meille sit tulee vasta? Bring it on. Semmonen. Okei. Eliite on. Oho! Kato!
It's fucking hammer time, man. Elä ota sitä! Otti sitä eliitistä kiinni, kun piti ottaa se. Fucking pakko. Tuo on ihana naatti. Todella ihana naatti muita vastaan. Nyt tuhlasin sen kyllä hölmöön paikkaan! Viimeisellä. Nyt se fucker vetää näkymättömäksi just tuo. Aika hienosti ajoittu. Hirveellä muunkinlaisella sen teki. Ja sit se kuolee tolle. Oi lol, oispa ollut battle rifle silloin aiemminkin. That's the last of them. Last of us, them. Missä piippa? Täh. Oliks joku tommonen ime syste? Noni, selvä. It worked. Obviously. I never doubted it for a second. This structure under the ring calls itself the Nexus. The Harbinger? She's here. Good. Let's go say hello. Let's go. Do I smell a boss battle? Maybe yes. Ainakin isompi mesta. Ja nythän tästä niinku olet jo nähnyt ennen kuin tätä videoa klikannut, niin vähän pitempi osa kyseessä. I guess. You guess. Yeah, this is all new. Fresh. The Nexus appears to be below the gravity lift into the spire. We need to find it. Shit. Meni niin ihana smoothista tähän asti. Sitten on pyllyn silmät, että rupeaa tajua kuolla. Any kinetic weapon ammo, maybe? Okay. More banished. Oh, olisi pitänyt ehkä vaihtaa. To protect the harbinger. Clearly. Will it work? Give me a weapon, kiitos. Oh, I get it. Sarcasm. You're funny, too. Kiitos. Come on. Niin olisi tommosen mietintä tuokin. Kivittu mii, hei, väärä ase. Oh shit, man. Ei se oo ladattu. Perse. Aaaa, kelaa mummo nyt. Onpas paljon panoksia. Nyt ihan for reals. Okei, okay, thank you. What? Tässä mä olen. Tää varmaan ottanut mua. Why are you running? You know something I know?
Missä se mun vasara on? Perskeles. Hienosti sohlattu taas. Ratchikäinen. Lähden myös se homma osaa. Siin. Vielä 50 rossaa. Älä heitä minua millään granaatilla. Se maksoi samalla mitalla takaisin, mitä minä sille annoin. Voi persus. Aivan väärä suunta kiinni. Näin. Mikä siitä oli, hui? Kärpönen tuli pörrään. Näitä ovi eteen. Mä ajattelin, että länkkäilee jo meikäätä. That felt good. Ihan hyvä, vähän joutuu jo turvautumaan näihin muihinkin apuvälineisiin. Oho, siellä oli semmonen. Mikähän välikkö täällä nyt oli? Ois pitänyt pystyä tuhoamaan se tossa. Mitä sinä nyt lähit yhtäkkiä pinkomaan sen? Kukaan ei tee nyt niin kuin mä suunnittelen tämän homman. Mikä siinä? Ois ihana kyllä viimeisteli tällä tuolla. Aika antiklimaattinen on kyllä aina tuo. Lyps! Mulle se, mikä sulla oli. Vasaraja tämä. Eikö ole hyvä? On kyllä vaan 30 pinnaa, niin voi olla, että tämä vaihtuu. Haulikkoja tämä. Ettepäs odottanutkaan, että mulla on tämmönen tykki kereissä. Look at that. The hologram, it looks like the spire above us. We're heading in the right direction. Aika hyvä käyttää tuohon tuo. On siinä ainakin viihdearvoa, jos ei muuta. Ohi, kun meni ohi! Yeah. Mä en kyllä vieläkään ymmärrä tätä asetta. Ja siitä kun mä oikeus mä käsitän, että se on niinku vähän semmonen Needler-tyylin. Mitä enemmän saat zoomia putkeen, sitä parempi. Ei sillä kyllä oo mitään merkitystä. Jotta tulee käytettyä liian harvoin, että etelee aseita. Kätöisin sit tuolla. Rappel shotilla. Todi! Okei.
Selvä. Sounds promising. Harvoja stelttitappu. Yksi, kaksi. Oho, se kuoli vaikka ei tullutkaan sitä ruksia. Tuota. Oh, hello. Aika siistin näköinen. Kylläpäs mä nyt kuolleen nätisti. Noin pitääkin kuolla. Oho. Sieltä tulee joku super. Oho, mikäs siinä on vastassa? Ai, heitti vielä roikulla yli. Aika komea. Nyt rupes viimeistään kiinnostumaan, että mikä ase mulla oikein on käsi. No, tähän ei tullutkaan helpotus checkpointti. Joo. Ei mennyt ihan yhtä hyvin sisääntuloa kuin äsken. Tuommoinen ero sillä on. Oh, fucker! Oh, fuck! Sanoisin kyllä, että... No joo, periaatteessa haulikko, mutta sitten taas toiselta ehkä tämmönen kombo jopa. Kato. Oi, kun ois bugittanut, se oispa ollut aika lame. Missä se miekka kieppää? Just näin. Miten sä voit olla noin nopea? Ai! Oh shit, että en uskonut, että olisin selvinnyt tuosta. Voittaja. Uhuh. No tänään, että Battle Riffle oli erhoottomasti oikee ratkaisu tota vasta. Siitä loppuu panoksista. Excellent. Haulikko ja miekka niinkö? Ehkä ei kuitenkaan. Miksi ei tota... Tuo tehnyt mitään. Tekeekö tää edes mitään tältä etäisyydeltä? Se oli aikamoinen työmaa. Eikä vähiten siksi, että minä vähän tein siitä turhaan isoon työmaa. Okei, kaksi panosta haulikossa. Selvä. Oho. Joku pistää tuota aika isolla kanonilla tulemaan näköjään. Thank you.
Onko se hyvä ase tähän kyseiseen kohtaan? Annetaan kerrankin vihulaisen tehdä suurin työ ja ollaan me tälleen vaan paikalla. Sijoitutaan oikein. On tehokas mylly tämä. Oho. No, you need to die. Right about now. Onpa kyllä... Nyt minä sen vasta hippasin. Tämähän on ihana pyssy. Todella, ja tässä vielä panoksiakin ihan järkyttävän määrä. Sille mahtuu se grenyä keräämään välissä. No niin, bring on the elites. Kill the hostiles first, then we'll get to that. Ha. Who wants some? Siellä. Ootin, että sieltä tulee joku karmea gorillan lauma päälle. Ei näköi. Vähän visioin silleen, jos katsotaan montako areenaa tässä vielä on ennen kuin tulee joku kerrostalon kokoinen mörkö päälle. Näinkö mä Hunterin tuolla kulmassa? Katohan vaan. Aika kiva. Aika kiva. Tosi kiva. Ei morjesta. Se on niin pitkään antanut niitä. Oho, se heitti muuten sen granaatin suoraan meikäläisiin. Ei ehkä ihan tarkoituksella, mutta sanotaan näin, että tein asian hänelle aika helppo. Mihin se meni se... Joo, se kuumota minua yhtä. Where is your friend? Tää kyllä hienosti torjut kaikki. Tosi kiva juttu. Ho, molempien väli. Hello, siinä onkin miehekäs paikka ollut. Voisin kuvitella, että tuossa niinku kilven ja otsan välissä on semmoinen paikka, mihin voi ampua, mutta en toisilta tiedä, olisiko jalat parempi. Osua siihen niskaan. Nyt se alkaa olla kyllä... Lopu alkoi, jos se lähtee tolla tavalla sprinttailemaan. Tämä kohta saattaisi olla legendarilla aika eeppi. Ja se hitmarkkeri ja näyttää. Ja se siitä.
loppuu kyllä panokset ennen kuin saa molemmat hengit. Ihan. You and me. No, nyt se vetää sen agromoodin päälle. Elää tule sinne. Ihan ne juttu, kun ei niitä naattia yhtään. Eikä mitään vaikutusta. Hop. Okay, finally. Just tulin sanomasta tuo pääsen tää niinku stackeröi niitä tämmönen asia. En tiiä, mutta tänne mennään nyt. Ho! Wow! That was fun. Nice. Wanna do it again? Where now? Should be close now. Let's look around. Oho, kyllä 4-5 on hyvä. 4-7. Come on. Tästä jatketaan seuraavassa osassa. Loppu lähenee, I can feel it. Ja kuinka lähellä se tällä hetkellä on, I don't know. Mutta mukavaa on ollut. Ja varmasti mukavemmaksi vaan muuttuu. Toki oletan, että mörötkin muuttuu vähän ärhäkämmäksi. Ja sehän meille passaa. Yes, palataan seuraavassa videossa. Kiitos, moi.